Joo, siis tuon mietti takomauste purki sille ihan pikkusen auki. Mm. Mä menin aamulla sinne, niin saman tien vessa oksen. Mm. Siis ihan... Ei edes vitsi. Se ei ollut mikään vitsi. Mä olin erittäin vihainen siitä, että se mauste purki on jäänyt auki. Vitsi, mikä rikos. Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me vastaillaan teille Tommin kanssa raskausaiheisiin kysymyksiin, mitä olette saaneet laittaa tuonne Instagram-storin puolelle. Ja niitä kysymyksiä tuli siis satoja, joten yritettiin valita niistä nyt sellaisia, mitä kysyttiin usein ja mitkä niinku on sellaisia, mihin itsekin halutaan vastaa. Mitkä resonoi. Niin, kyllä. Ruvetaanko saman tien vastailemaan? Ruvetaan vaan. Sen kummemmitta puheitta. Mulla on täällä ne kysymykset listassa, niin aloitetaan. Onko raskaus mennyt hyvin? No on, mun mielestä. Sun mielestä on kans. Mä oon vähän jäävi sanoa sen yhtään mitään. Siis mä jotenkin itse ajattelen ehkä niinku tän kolmannen kohdalla silleen, kun on kokenut jo kaksi raskausta. Mä oon kokenut jo kaksi erilaista raskautta, niin tavallaan ajattelen silleen, että niin kauan kun en ole sairaalassa ja vauvalla on kaikki hyvin, niin raskaus menee hyvin. Eli nyt tuntuu siltä, katsotaan sitten tuossa loppuvaiheessa. Niin, me voisi asettua paljon huonomminkin. Siis pystyy elämään normaali elämä aika hyvin ja tällä, niin kyllä se aika hyvin silloin menee. On, siis tosi hyvin menee. Onko ollut minkälaisia raskausoireita? Tällä hetkellä ei mitenkään ihan hirveästi oireita, että lähinnä oikeastaan vaan se, että mä oon tosi väsynyt usein, mutta siihen voi viittaa, siis siihen voi liittyä myös se, että mulla on esimerkiksi B12-vitamiini liian matala ja sitä nyt hoidetaan. Mutta alkuraskaudessa oli aika paljon erilaisia oireita, muun muassa refluksia, mitä mulla ei ole koskaan aikaisemmin ollut aikaisemmissa raskauksissa. Ja se oli aika silleen, ärsyttävä oire, koska se koko ajan seilas mulla sitten täällä nämä jotkut nesteet täällä kurkussa. Ja tuntuu, että niin kuin tietyt asennot ei oikein ollut yhtään hyviä, ei voinut maata kunnolla hirveästi, ei voinut liikkua liikaa, ei voinut syödä tiettyjä asioita. Et aika niin kuin, se rajoitti elämää aika yllättävän paljon. Ja sitten totta kai se tuli ulos aina silloin tällöin ja oksentelin sitten sitä tai sen vuoksi. Ja sitten mulla oli ihan älytön semmoinen kipeä turvotus siinä alkuraskaudessa, että se oli aika epämukavaa. Et onneksi silloin ei ollut vielä hirveästi näitä helteitä. Niin, se olisi vielä ollut paljon. Et se olisi ollut vielä hankalampaa sit siinä vaiheessa. Mut mitäs muuta siinä oli? Sit haisun aina. Ai mä haisin. Ei vaan sä haistoit. Olisiko supersankari nyt? Mä haisin. Ai sinä ei kiva kun kerroin. Niin tässä vaiheessa. Niin, siis, joo, niin totta, hajuaisti on parempi. Esimerkiksi meidän takomausten lähtevät. Ai vähän parempi. Avonainen maustepurkki keittiössä esti sen, että Maria ei voinut mennä keittiöön. Siis se, että purkki oli auki. Joo, siis tuon mietti takomaustepurkki sille ihan pikkusen auki. Mä menin aamulla sinne, niin saman tien vessa oksentaa. Siis ihan... Ei edes vitsi. Ei todellakaan. Se ei ollut mikään vitsi. Mä olin erittäin vihainen siitä, että se mauste purki on jäänyt auki. Vitsi, mikä rikos. Mutta sitten yksi, mikä tuli mieleen se kanssa, että mikä on siis tälläkin hetkellä, on se, että mä heräilen tosi hermosti. Että mä nukun semmoista koiranunta ja mä herään niinku yleensä aina sen 4 aikaa aamuyöllä. Kello 4, joka yö. Kuinka monta raskaustestiä teit? 6 mua tässä tehty. Niin, sinäkin. Niin, kyllä. Just in case. Mä hain. Sä hait, me tehtiin yhdessä silleen. Joo. Se ei ensin vaihe. Niin, totta. 6, on varmaan 5-6. Se on varmaan aika lähellä. Kyllä. Siis ylipäätään me siinä yritysvaiheessa ollaan tehty raskaustestejä niinku kymmeniä. Siis en mä ei ole laskenut. Mutta niinku tähän raskauteen liittyen. Mitä asioita et voi edes haistaa, kun niistä tulee huono olo top 5 inhokkiruuat? No se takomauste. Ja sit se on niinku varmaan se ihan ykkönen, ylipäätään mitkään niinku ruuat, missä on takomaustetta. Mutta siis nacho-pellistä ja nacho-bowleista ja muista mä tykkään ihan sikana, mutta niihin ei voi laittaa vastaava mausta. Mikäs sitten? Kahvi? Sitä, no sen mä nyt lopetin onneksi silloin, mutta siis se on muutenkin niinku älyttämässä kahvihaju. Sitten, josta energiajuomista olet sanonut. Joo, energiajuomat. Jauheliha ei ihan hirveästi maistu. Sitä me ollaan vähennetty tosi paljon. Kyllä. Sitten, yleensäkin kaikki paistettu ruoka, niin sen hajautuu helposti liian. Siis rasvainen ruoka, siis rasvainen paistettu ruoka, niin ei oikein uppoa. Ja hajuvesi ei saa käyttää. Niin, tai siis tosi silleen maltillisesti, koska sit mua se jotenkin aiheuttaa semmoista. Sieltä tulee yksi suiskaus on minimi.
No mut silloin kun mä odotin Islaa, siis meidän esikoista, niin sun piti laittaa Dödö jossain rappukäytävässä. Niin. Niin kun mä käytin suihkutaita vaan Dödö sillä. Niin. Mä en voinut tehdä sitä sisällä. Jep. Tosi kiva naapureille. Parvekka. Okei. Okay. Tekeekö enemmän mieli suolaista vai makeaa syötävää? Siis yllättäen makeaa. Tää on kans niinku eri tavalla mennyt nyt tässä raskaudessa. Aikaisemmin mun on tehnyt mieli suolasta. Mm. Osa saattaa ehkä muistaa mun fetahimon, mikä mulla on ollut raskauksissa. Mun on tehnyt mieli makeeta. Et niinku sitrushedelmät ja tällaiset, niin appelsiini. Ja tämmöset nimenomaan niinku raikkaat jutut. Sit sä oot saanut kirpeet karkkeen. Joo. Se on ollut sinänsä ihan raikasta. Niinku raikasta. On ollut ihan virkistävää itsellekin. Niin, raikastava tappelsin. Virkistävää itsellekin, kun aikaisemmin on tarvinnut lähteä keskiyöllä etsiä jotain kiinalaista ruokaa tuomaan, niin nyt se on aika paljon helpompi hakea vaan karkkia. Niin. Tai jotain appelsiinia. Miten kerroitte Islalle ja Tomakselle raskaudesta? Tästä me ollaan tehty kans oma video, kannattaa käydä tsekkaamassa se ja laittaa siitä kans linkki tuonne videon alle. Miten lapset suhtautuu tulevaan sisarukseen? Siis todella innolla ja rakkaudella, siis niinku tiivistettynä. He odottaa kyllä ihan älyttömästi ja ovat siis pelkkää niinku positiivista. Jep. Et ihan niinku todella silleen, että ihanaa ja syntyispä jo ja voi vitsi miten kiva. Ja... Joo, etenkin Isla on aivan niinku täysin mukana prosessissa. Joo, se on kyllä ihan täysin onnessaan ja osallistuu. Ja... Kyllä, ja puhuu niinku paljon vauvasta. Kyllä. Niinku ihan yleisestikin arjessa. Mm-hmm. Et missä vauva sit nukkuu, tässä se sit istuu, tälleen mä sit, tätä me sit annetaan vauvalle syötäväksi ja kaikkee. Mm. Isla on aloittanut iltarutiinit vauvan kanssa. Joo, se antaa aina semmoinen tietty semmoinen sarja hyvän yön toivotuksia, mitä se aina tekee mun mahalle. Ja liikaa niinku vauvalle. Et se on tosi suloista. Mikä oli Tommin reaktio sun raskausuutisesta? Se tuli vähän niinku sille yllättäen. Niin, se tuli vähän yllättäen kyllä. Siinä vaiheessa niitä testejä tehtiin vielä sen takia, että nähtiin, että onko sitä hormonia siitä edellisestä. Niin, joo, siinä oli niinku pari testiä silleen, että et ne oli negatiivisia, sitten oli taas positiivinen. Mm. Ja vähän silleen, että what's up? Tällä kertaa mua ei taidettu herättää sitä uutista varten. Niin. Ei, kun kyllä mä herätin tähän liittyen sut. Se oli mun mielestä tää nimenomaan, kun mä herätin sut. No se voi hyvin olla jo. Koska silloin se ei ollut niin vahva se raskaustesti silloin. Totta. Ja nyt se oli tosi vahva, niin mä herätin sut silloin aamuyöllä sillä. Se on mikä tästä tällaista testi jo. Eli kyllä mä herätin sut. Yes. Yes. Joten siitä varmaan johtuu mun reaktio. Joo, kyllä. Mikä on ollut helpoin raskaus ja eniten vaikein kautta haastavin? Miksi? No siis Tomaksen odotus oli kaikkein helpoin. Mun mielestä se oli semmoinen tosi, ei ollut mitenkään ihan hirveästi oireita, vai kultaako aika muistot, mutta mun mielestä se oli niinku helpoin. Ja tää on ehkä ollut kuitenkin sit tavallaan vaikein, koska on ollut semmoista henkistä pelkoa sen keskenmenon jälkeen ja sitten tämä alkuraskaus oli fyysisesti kaikkein haastavia, mitä on niin kuin tähän mennessä ollut noin. No jotenkin noin fyysiset puolet jo, niin ne on kyllä ollut selkeästi korostetummat nyt tällä kertaa. Et nyt on ollut niin kuin pari viikkoa ihan tosi lepposaa ja mukavaa, ei ole pahemmin, mutta mä oon ollut paljon väsyneempi nyt kuin mitä mä olin aikaisemmissa raskauksissa niin kuin tässä vaiheessa. Mulla ehkä Isla oli helpompi kuin Tomas. Oli. Miksi? No en mä tiedä. Se tuntuu siltä. Silloin oli sellainen tiiätkö, uutuuden sellainen, että niin, let's do this ja mikään ei sitten ole liian suuri. Ja... Eikä mulla oli silloin semmoinen, että mä vaan, kaikki on niin uutta, niin. Mitä tää tarkoittaa, nyt soitetaan sairaalaa. Siis mulle se oli niinku vähän sellainen too much, liian uutta ehkä. Niin, mutta meidän kokemus nyt on pikkasen erilainen. No, siis niin mun kokemus oli pääasiassa, että mä juoksin sulle asioita ja tyli hierosin jalkoin, niin se on vähän eri setti. Niin, että tota, en nyt oikein mun vertailla. Jep. Ja sitten Tomasta odottaa, jos mä kävin kouluun, niin mulla oli paljon muutakin ajateltavaa siinä silloin. Onko ollut uusia oireita aikaisempiin raskauksiin verrattuna? No just se refluksi, se oli uusi oire. Muistaakseni toi yöherä, ei oo mulla ollut sitä yöheräilyä aikaisemmin. On, mutta ei kyllä mun mielestä tällä tasolla. Niin, no ehkä se on vähän pahempi ja sitten ehkä toi väsymys on ollut vähän lamaavampi. Toki täytyy muistaa, että niitä lapsia on ennestäänkin jo enemmän. Kyllä se niinku energiaa. Niin kuin energiaa vieviä asioita tässä arjessa on myös enemmän kuin niin, aikaisemmin, kyllä. Että sekin voi vaikuttaa. Varmasti vaikuttaa. Niin, ihan varmasti. Mitä asioita teet nyt eri tavalla versus ensimmäisessä raskaudessa? Tästäkin on video, käy katsomassa se, jos haluat tähän vastaukseen, mä linkkaan sen tonne videon alle myös. Miten keskenmeno on vaikuttanut raskauteen, sen pysymiseen ja luottamiseen? No et raskauteen se ei ole vaikuttanut, mutta
kyllä se, siihen niin kuin luottamiseen se vaikutti, että mulla oli tosi vaikea niin kuin ensimmäiset kuukaudet uskoa siihen, että kaikki menisi hyvin. Vaikka tein niin kuin parhaani sen suhteen, mutta jotenkin kyllä, no kaikki, jotka on kokenut keskenmenoa, niin kyllä tietää, että et ei sitä niin kuin silleen vaan unohda. Ja totta kai se vähän silleen varjostaa siellä taustalla. Et se pelko siitä, että jos nyt taas menettää, niin miten sen kestää sit uudestaan. Ja et nyt mä oon yrittänyt silleen olla miettimättä sitä kauheasti, että ei se stressikään ole hyvä. Niin. Tommi, autatko Mariaa paljon henkisesti? Mielestäni. Tai yritän tehdä parhaani, mutta se, mihin se riittää, niin se ei oikein mun määriteltävissä. Mulle riittää. Fyysisesti autat myös. Kyllä mä niinku koen silleen, että mulla on tosi hyvin asiat. Että ei mun tarvii... Että mulla, niinku, mulla on mahdollisuus, kun mä olen sun kanssa, niin mulla on mahdollisuus levätä tosi paljon. Niin mulla on mahdollisuus niinku mennä sen mun oman energiatason mukaisesti. Että vaikka meillä tosiaan on ne kaksi lasta jo, niin tavallaan kun on niinku kaksi aikuista tässä, niin ei mikään ei ole niin kuin minun harteillani pelkästään, että kaikki on niin kuin tosi silleen siinä mielessä hyvin. Et tosi paljon autat, et pelkästään henkisesti, vaan myös niin kuin ihan kokonaisvaltaisesti. Ja niin kuin tuet. Voiko sen endometrioosi vaikuttaa raskauteen tai vauvaan jotenkin? Ei ole vaikuttanut, eikä aikaisemmissa raskauksissa vaikuttanut. Oikeastaan mun endometrioosi aina voi tosi hyvin, kun mä oon raskaana. Ja on kuullut, että se on niin kuin monella näin. Et kenenkään mun puolesta en voi puhua, mutta mulla se sairauden tilanne nyt on semmoinen, että se ei vaikuta vauvaan. Haluatteko tehdä jotain toisin kolmannen lapsen kohdalla? Joo. Ehkä jakaa vähän eri tavalla sitä niin kuin vauvahoitoa. Toki tämä tilannekin on aivan erilainen kuin aikaisempien lasten kohdalla, koska me ollaan molemmat niin kuin täällä kotona, kun me tehdään töitä kotona. Toki jotain satunnaisia keikkoja kodin ulkopuolellekin, mutta silloin aikaisemmin sä oot ollut kumminkin niin kuin palkkatöissä jossain ihan muualla. Kyllä. Niin on ollut tosi yksinäistä. Niin nyt ei ole niin kuin sillä tavalla yksinäistä kummallakaan, kun on vauvan kanssa. Et toinen niin kuin pyörii tässä läsnä kumminkin sitten, niin se on ainakin eri asia ja se on mun mielestä tosi ihanaa. Se on tosi kiva. Ehkä huolehditaan siitä nukkumisesta paremmin, että kumminkin saa levätä vähän enemmän. Ja ainakin pyritään. Ainakin pyritään siihen. Ja ehkä vähän sille rennommin muutenkin. Tai sille rennompi meininki, että kun on niitä lapsia kumminkin sit kolme, niin ei ehkä hösätä ihan niin paljon. Kyllä. Koetko olosi itse varmaksi kasvavan masun kanssa? Joo, koen. Joo, sekin koen. Joo, kyllä. Mä oon aina tykännyt mun ulkona, että mä oon raskaana. Mulla ei ole niinku sen suhteen ongelmia. Et, joo, mulla on aina ihan hyvä fiilis kyllä ulkonaistakin. Tommi, mitä vinkkejä antaisit isille raskausaikaan liittyen? Ehkä se kaikista tärkein on se, että yrittäkää olla toisen tukena, koska todennäköisesti se tilanne ei ole teille niin hankala kuin toiselle on. Fyysiset muutokset on suuria silloinkin, kun vaikka ei olisi kyse ensimmäisestä raskauksesta ja raskaudesta. Ja siinä tapahtuu paljon kaikkea muutosta koko ajan, mihin pitää reagoida puolisossa. Ja yrittää niin kuin vaan auttaa. Se on vähän niin kuin se ei-raskaana oleva rooli sen raskaudessa siinä, niin kun toinen kasvattaa mahassaan tulevaa vauvaa. Niin. Ja muistaa, että se kestää vain se 9 kuukautta. Niin, se on loppupeleissä aika lyhyt aika. Niin. Aiotteko ottaa selvää etukäteen vauvan sukupuolen? Joo. Kyllä. Jos se vaan niinku näkyy ultrassa, niin mielellään. Jos tieto on saatavilla, niin... Niin, kyllä. Aiotteko paljastaa someen vauvan sukupuolta raskauden aikana? En ole kyllä miettinyt edes asiaa. En mäkään. Intuitio sanoi, että ei varmaan raskauden aikana, mut en mä tiedä. Katsotaan. Mä en ainakaan lupaa mitään suuntaan kuin toisen. Katsotaan miltä tuntuu sitten. Niin, kyllä. Toivotteko enemmän tyttöä vai poikaa? Ei ole kyllä silleen mitään väliä. Ei. Tähän on niin hauska fun fact. Siis meidän toi Kuopus, eli siis Tomas, niin hän oli sitä mieltä, että meille pitäisi kyllä tulla oikeasti kaksoset. Että tulisi tyttö ja poika. Että hän niin kuin koko ajan puhuu siitä, että ei meille tule yhtä vauvaa. Että meille tulee kaksoset. Kaksi vauvaa tulee. Silleen, voi rakas. Voi. Onko käpyllä muita hauskoja eleitä kuin sinun seuraaminen? Joo, se puree. Puree sua? No aina välillä se tulee se uhkaa. Joo, se puolustaa. Niin, kyllä. Tommi on tullut sänkyyn nukkumaan, niin käpy on siis silleen. No. Kyllä, sohvalle. Käpy nukkuu vieressä sängyssä, kun Tommi tulee aina myöhemmin sänkyyn, niin sitten käpy on siinä Tommin paikalla. Sitten Tommi yrittää tulla sen, niin käpy on silleen. Mitä sä yrität? Niin, kyllä.
Mä olin tässä jo. Mm-hmm. Odotatko synnytystä? Tavallaan jo, tavallaan ei. Siis en niin kuin suoranaisesti nauti sitä itse prosessista mitenkään, mutta sitten niin kuin siinä kohtaa, siinä loppuvaiheessa sitä alkaa aina odottaa, mm-hmm. että se vaan niin kuin loppuisi se raskaus ja saisi sen vauvan sitten tänne maahan toiselle puolelle. Niin siinä vaiheessa odotan aina synnytys tosi paljon, mutta niin kuin tässä kohtaa en vielä odota sitä kyllä. Mm-hmm. Jännittääkö synnytys? Tavallaan ei. Viimeisin synnytys meni tosi hyvin ja se oli aika nopea. Toivon, että tämä on seuraava vaiheessa myös samanlainen. Joudutteko hankkimaan uusia vaatteita ja tavaroita vauvaa varten vai löytyykö ennestään? Joudutaan aika paljon. Siis tosi paljon. Ei mulla oikein mitään silleen niin kuin säästetty. Kun se oli, ei. Kun siitä ei silloin Tomaksen niin kuin vauvaajan jälkeen niin tavallaan ollut niin kuin mitään suunnitelmaa. Eikä edes tietoa siitä, että onko se mahdollista. Nimenomaan. Niin, niin me ajateltiin silloin, että säästetään vaan niinku sellaiset, mitkä on niinku henkisesti tuntuu tärkeältä, tietyt vaatekappaleet. Että niinku kaikki niinku vauvan sängyistä vauvamonitoreihin. Joo, ja mä ajattelin silloin, että sitten jos meillä vielä niinku käy semmoinen tuuri, että saadaan kolmas vauva, niin sitten mä haluan ehkä valitakin ne jutut silleen jotenkin. Sille, niin, että ne ei olekaan niitä sisarusten vanhoja. Mm. Ei tarkoita sitä, että kaikki olisi välttämättä silti uutena, niin, kyllä. Mutta niin kuin kuitenkin sit niin kuin nimenomaan hänelle valittuja. Kyllä. Joo, ja sitten tässä olisi ollut vielä hirveän tilaa vielä pantata niitä. Olisi. Se on kuitenkin 4 vuotta Tomaksen syntymässä tässä eroa niin. Ylikin, niin pitkä aika pantata hirveästi tavaraa tuolla. Meillä ei kuitenkaan niin paljon tilaa on. Ennen täällä on niin paljon sijoitusta. Voitko esitellä vauvalle hankittuja tavaroita jollain videolla? Joo, voi esitellä sitten joskus loppuvuodesta, että varmaan tuonne syksymälle painottuu noin vielä hankinnat. Joo, sitten loppuvuodesta. Joo. No, katsotaan, mitä kaikkea Black Fridaysta löytyy. Silleen viime hetkellä. Niin, kyllä. Kerkee tulla just silloin, kun me ollaan siellä synnärillä, niin tulee sitten siellä. Nöppilä. Niin on ehkä toimitettuna. Niin on toimitettuna, niin mä kestän pari viikkoa. Niin, kyllä. Mä ei välttämättömättä ole tapaa hyvissä ajoja etukäteen. Niin. Kun vauva syntyy, aiotteko muuttaa isompaan asuntoon? Aiotaan. Se oli viimeinen kysymys nyt tältä erää. Ja siis aiotaan. Ensi vuoden tavoitteena olisi siis me itse asiassa tavoitteena olisi muuttaa tästä jo niin kuin tänä vuonna jonnekin. Jep. Mutta en tiedä, varmaan siis vuokralle ensin. Niin, ja ei siihen T-asuntoon. Ei. Ja sitten ensi vuonna katsoa niin kuin ihan rauhassa sit se isompi asunto ja omakotitalo. Mm. Ja toivottavasti siis niin kuin kävisi nyt. Mm. Niin, että löydetään semmoinen omakotitalo, mihin halutaan asettua kyllä. Sitten perheemme kanssa ja se on sitten niinku isompi. Joo, kyllä. Joo, sen on vähän pakko olla. Joo, kyllä. Et kyllä niinku tila alkaa loppua tässä kohtaa kesken. Meillä on nyt 79-4 ja kyllä semmoinen mä luulen, että semmoinen 5-henkisenä perheenä se alkaa tuntua sit siltä, että ei ehkä ihan riitä. Niin, se on niinku... Varsinkin, niin. Kun me tehdään kotona töitä. Se. Joo, ja sitten kuitenkin kolme lasta tuohon huoneeseen, niin se rupeaa olemaan jo sillain, että... Ei. Vähän. Ja Islakin kun menee kouluun ja kasvaa toista, niin kyllä se melkein olisi sille kiva olla oma huone, jos se on vaan järjestettävissä. Niin. Jep, kyllä. Mut joo, hei, kiitos ja älyttömästi kysymyksistä. Jos heräsit aina lisäkysymyksiä tai haluatte johonkin toiseen kysymykseen vastauksen, niin laittakaa tuonne kommentteihin, niin katsotaan sitten niitä kanssa. Joo. Yes. Hei, ja muista seuraa meitä Instagramissa, näette siellä vähän mitä puuhaillaan kesällä, näette sitten reaaliaikaisia raskauskuulumisia ja tilatkaa tämä kanava niin, että missaa näitä raskausaiheisia videoita tai muitakaan videoita. Ja me nähdään taas seuraavalla videolla. Moi moi! Moi moi! Vitsit, mulla on nyt raskauden aikana ollut tosi matalat verenpaineet ja mulla on siis aina, kun mä oon raskaan, tosi matalat verenpaineet, mikä aiheuttaa erilaisia oireita, esimerkiksi huimausta, heikotusta, saattaa pyörryttää. Ja nyt kun on nämä helteet, niin